tuonne Luzernin kansainvälisiin kisoihin, maailmancupin kisaan. Mutta tässä on nyt kyllä tuo kolmas paikka hänelle aukeamassa, sillä Tommi Sahila vetää mainiosti siinä Kaikerin imussa, joka näyttää jälleen kerran leijonan kyntensä täällä Kaukajärvellä entisillä kotivesillään voidaan näin sanoa, vaikka hän Takon soutajia edustaakin asuinpaikkaan tuolla pääkaupunkiseudulla. Kaiker tulee ja ottaa tässä vakuuttavasti ykkössijan. Tommi Sahila, häntä voidaan kuitenkin pitää yllätyksenä, että tässä nappaa kakkospaikan itselleen, ja Jaakko Hasu mustalla komealla veneellään siinä kolmantena. Mats Lindholm tulee tässä ilmeisesti neljänneksi lähempänä pääkatsomaa, ja tuolta toinen punapaita on sitten